Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Vuoden eka jakso numero 161, eiköhän veet. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin vuonna 2023. Me ollaan täällä taas Jukan kanssa keskustelemassa markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Mä olin välipäivät lomilla, mulla ei oikeastaan aavistustakaan, että mitä markkinoilla on tapahtunut, niin haluatko antaa pienen riikäpin siitä, että mitä mä oon missannut viikon aikana? Joo, munkin piti olla lomilla välipäivät, mutta kävi niin, että tuli flunssa, joten oli sitten himassa ja ei siellä muut tekemistä ollut kuin tehdä töitä, joten nekin lomapäivät meni töiden tehdessä ja ei tämä flunssa ihan vieläkään helpottanut, niin kuin ehkä äänestä huomaa. Mutta käydään pikkasen läpi vielä nopeasti viime vuotta ja käännetään sen jälkeen katseita tuohon tulevaisuuteen ja katsotaan kanssa, että mitä välipäivinä tapahtuu. Ennen kuin ihmetellään sitä tulevaa, niin mietitään äskeistä vuotta, eli 2022. Se oli brutaali. Tältä varmaan näytti aika monen salkku viime vuonna, eli hyvinkin punaiselta. Kyllä, punaista täynnä ja isoja laskuprosentteja, jopa noista niin kaikista isoimmistakin firmoista irtos kyllä viime vuoden aikana, että yli 50%, jos nopeasti kurkkaa tuolta, niin laski Meta, Tesla, Amazon, Nvidia, tommosia nimiä, Google, Microsoft, Apple, pikkasen pienempiä laskuprosentteja, mutta aika rumia prosentteja niiltäkin, eli kyllä tuo aika pahaa jälkeä teki toi vuosi 2022 monessa salkussa, ehkä jopa ne niin kuin indeksin lukemat vähän peittää sitä alle, SP500 laski vaan sen 19,5% vuoden aikana, Nasdaq miinus 33%, mutta luulen, että monen suomalaisenkin sijoittajan salkussa ne laskuprosentit saattoi olla vielä rumempia, koska monessa salkussa ne painotukset oli aika pitkälti noissa teknologiafirmoissa, eli kovan kasvun firmoissa, jotka otti vielä niin kuin näitäkin prosentteja enemmän takkiin. Mutta jos miettii noita absoluuttisia summia, niin ne ehkä tuntuu jo pieneltä sitten siellä niin kuin omassa salkussa, kun katsotaan näiden rikkaimpien ihmisten tappioita markkina-arvossa. Ja siellä kryptokaverit on tietysti hävinnyt tosi paljon, mutta myös nämä kaikista rikkaimmat, eli Bezosit ja Zuckerbergit ja Muskit. Että näiden kavereiden tappiot on pikkasen syvempiä kuin ne 10 tonnit tai 100 tonnit, mitä ehkä yksityissijoittajilta on salkusta hävinnyt. Tuollakin Bill Gates muikeana hymyilee vasemmassa alakulmassa, kun ei ottanut kuokkaa kuin $30 miljardia. Et se ei ole ihan hirveän paha edes. Joo, ei tässä otannassa ainakaan. Mutta tosiaankin vuosi 2022 oli itse asiassa ehkä kaikkien aikojen heikoin vuosi sijoitustuottojen näkökulmasta, kun katsotaan ei osakemarkkinoita pelkästään, vaan myös bondimarkkinoita. Eli kun nämä yhdistää ja katsoo, että minkälainen tuo vuosi oli, niin nähdään, että minne tuo vuoden 2022 piste sijoittuu tuolla vuosituotoissa. Eli käytännössä koskaan historiassa, ja tämä tulee tuolta 1871 vuodesta tämä statistiikka, niin ei olla nähty näin heikkoa sijoitusvuotta tuossa tämmöisessä yhdistelmäportfoliossa kuin mikä tänä vuonna nähtiin. Ja samaan aikaan tämä nyt nähty karhumarkkina toi vuosi 2022, niin ikinä ei olla absoluuttisina summina hävitty niin paljon rahaa markkinoilla kuin viime vuonna on hävitty. Et siinä mielessä tämä nyt nähty karhumarkkina, mikä ei ole ehkä ollut niin kuin syvin karhumarkkina, mitä ollaan nähty, mutta jos miettii sitä, että minkälainen tuhoamisvoima se on ollut varallisuusarvoille, niin koskaan aikaisemmin historiassa ei olla mitään näin dramaattista nähty kuin mitä nyt viime vuonna nähtiin. Et siinä mielessä hyvin poikkeuksellinen vuosi ja toivottavasti ei tuo ainakaan toista näin pahaa vuotta heti perään. Mutta kyllähän sieltä niitä valopilkkujakin vielä löytyi, eli ainakin yksi sektori oli semmoinen, joka tuotti hyvin ja tuotti itse asiassa niin kuin todellakin hyvin. Eli jos sattuu olemaan salkku yhtään kallellaan tuonne energiasektoriin, niin sieltä tuli ihan hyviä tuottoja, koska koko sektori kokonaisuutena tuotti yli 50% viime vuoden aikana. Ja oikeastaan juuri mikään muu sektori ei taas päässyt plussalle, ja kuten tuostakin näkee, niin isoja eroja noiden sektoreiden välillä tuolla SP500, eli siinä mielessä kyllä se osakepoiminta on voinut vielä pelastaa sitä salkkua viime vuonna, tai sitten kääntäen on voinut kiihdyttää sitä laskua siellä salkun puolella.
Ja tosiaankin tuossa, kun äsken viittasin jo siihen, että tuleeko toista tämmöistä näin heikkoa vuotta heti perään, niin se on ainakin historian valossa aika epätodennäköistä. Eli jos katsotaan 100 vuotta taaksepäin, niin kuten tästä nähdään, niin oikeastaan vain 4 kertaa ollaan nähty tämmöisiä pidempijaksoisia karhumarkkinoita, joissa tämä lasku on kestänyt vuosia. Eli aika usein, kun nähdään miinusmerkkinen vuosi, niin se seuraava vuosi on heti sitten jo plusmerkkinen. Ja jos katsotaan nyt nähtyä vuotta -20%, niin ainakaan 1940-luvun jälkeen ei olla kertaakaan nähty laskuvuotta näin suuren laskuvuoden perään. Eli käytännössä aina, kun ollaan nähty tämmöinen 20% laskuvuosi, niin seuraava vuosi on ollut vihreä. Tämä statistiikka näyttää ihan valoisalta siinä mielessä, että ei ainakaan oma pää tai perse kestä, että jos rallatellaan toinen vuosi alaspäin näin kovaa, että tuossa tulee keväällä vielä korotarkistus asuntolainoihin ja sitten jos pörssi vetää vielä alamäkeen näin kovaa, niin ei se kyllä hyvältä tunnu. Että varmaan sitten siinä vaiheessa, jos tulisi oikeasti kunnon laskuvuosi toinen putkeen, niin tarvittaisiin sitten joku kunnon taantuma tai lama. Et ehkä nyt ei ole tällä hetkellä vielä suoria viitteitä siitä, että kuinka pitkä tai syvä tulee, mutta se nyt nähdään sitten ajan kanssa. Näin se on. Ja tällä hetkellä, jos miettii ennustamista, että miten keskuspankit ennustaa, että missä niitä korkoja tullaan pitämään tai miten tällä hetkellä ekonomistit näkee tuon talouden kehittyvän, niin on hyvä palata kanssa niin kuin vuosi taaksepäin ja miettiä sitä, että mitä silloin nähtiin. Eli käytännössä tuossa oikealla puolella näkyy noin vuosi sitten annetut vuoden 2022 hintatavoitteet SP500 sen kehitykselle, ja se kaikkien aikojen huippuhan oli 4800, eli nähdään, että käytännössä kaikki keskimäärin odotti sitä, että SP nousee sen perinteiset 5%, 8% vuoden aikana, eli jatketaan ylöspäin ja rallatellaan mukavasti, ja tässäkin vaiheessa oli tiedossa, ja silloin vuosi sitten Fed oli sanonut ja ilmoittanut, että koronasota alkaa vuonna 2022, ja myös tasetta aletaan pienentämään silloin viime vuoden aikana. Mutta myös mitä Fed ennusti vuosi sitten sille ohjauskoron tasolle oli 1%. Nyt ollaan 4,25%. Eli nämä ennustet, mitä tehtiin vuosi sitten isoimpien pankkien taholta, Fedin taholta, aivan metsään kaikki ennusteet. Ja ehkä viimeisimpänä esimerkkinä tästä ennustamisen vaikeudesta on myös toi Euroopan energiahinta. Eli ei tarvitse mennä kuin 3 kuukautta taaksepäin, kun Euroopan kaasun hinnat, öljyn hinnat, sähkön hinnat oli kaikki huipuissaan ja ennustettiin tosi haastavaa talvea. No 1.1.2023 tuossa kun katsoi noita sähköhintoja, niin oltiin Suomessa alimmillaan 1 sentissä per kilowattitunti. Eli nyt ainakin näyttää siltä, että ne kauhuskenaariot, mitä maalattiin tuossa muutamia kuukausia sitten tuosta energian hinnasta, niin ei toteudu ainakaan niin kuin tällä hetkellä laisinkaan, vaan ollaan jopa ennemminkin sen historiallisen keskiarvon alapuolella noissa sähkön hinnoissa tällä hetkellä. Toki tässä on vielä useampi kuukausi aikaa ja tilanne voi mennä heikompaan suuntaan, mutta niin kun näyttää siltä, että se ennuste ja ne kauhuskenaariot, mitä ihan parikin kuukautta sitten piirrettiin, niin ei tule toteutumaan ainakaan sellaisenaan. Eli ehkä yhteenvetona tästä voisi sanoa sen, että se mikä nyt tuntuu siltä markkinakonsensukselta ja sitä, että mitä kaikki odottaa tapahtuvaa ja mitä keskuspankit kommunikoi, että tulee tänä vuonna tekemään ja analyytikot odottaa, että miten tulokset tulee menemään, niin luultavasti tänäkin vuonna, koska tässä on tosi paljon niin kuin muuttuvia palasia tällä hetkellä ja asiat voi mennä niin kuin hyvinkin eri suuntaan kuin mitä tällä hetkellä odotetaan, niin kannattaa valmistautua siihen, että ne tämän hetken tämmöiset niin kuin yleiset markkinakonsensukset ei tule toteutumaan tänä vuonna, vaan tapahtuu jotain täysin muuta ja olla koko ajan valmis niin kuin muuttamaan sitä omaa näkemystä, analyysiä ja se myös sitä, että kumpaan suuntaan markkinaa treidaan. Että itse edelleenkin odotan niin kuin hyvien asioiden tapahtuvan tänä vuonna ennemminkin kuin huonojen asioiden, mutta samaan aikaan valmistaudun myös siihen, että on väärässä ja on valmis kääntämään kelkkaa, jos näen, että asiat lähteekin valumaan toiseen suuntaan. No nyt kun on löyty tiskiin, että ennustaminen on vaikeaa, niin päästään itse jakson otsikon pariin. Eli ennustus vuodelle 2023. Mitä sulla on tarjota meille?
Joo, tosiaankin tässä joku jakso taaksepäin puhuttiin siitä lähestymiskulmasta, että onko se reaktiivinen vai proaktiivinen, ja itse pyrin tähän niin kuin proaktiiviseen niin kuin lähestymiskulmaan tuonne markkinoille ja ennustamaan sitä, että mitä tulee tapahtumaan jo ennen kuin se todellisuudessa tapahtuu ja ennen kuin markkina alkaa hinnoittelemaan semmoista todellisuutta tuolla hintojen kautta. Ja oma näkemys on se, tai se iso yllätys, mikä tässä tulisi tapahtumaan tässä ensimmäisen vuosipuoliskon aikana on se, että inflaatio lähteekin laskemaan odotuksia nopeammin. Eli päästäisiin Jenkeissä alle 5% inflaatioon jo ensimmäisen vuosipuoliskon aikana, eli viimeistään kesäkuun inflaatio olisi alle 5%. Ja tämä ei välttämättä aiheuta sitä, että keskuspankki saman tien kääntäisi takkiaan, niin kuin kovin moni tuntuu odottavan sitä, että sitä vaadittaisiin, että se markkina kääntyy ylöspäin. Fedi saattaa pitää ohjauskoron, ainakin niitä ensimmäisen vuosipuoliskon hyvin korkealla, varmaan vielä nostavatkin sitä tuossa ensimmäisessä kokouksessa muistaakseni helmikuun alkupuolella, mutta se, mikä on ennemminkin osakemarkkinoiden kannalta se merkittävä tekijä, on se korkomarkkina ja korkomarkkinan reaktio tähän muuttuneeseen todellisuuteen, jos inflaatio tosiaankin vaikuttaa siltä, että se lähtee alenemaan mahdollisesti jopa nopeammin kuin odotetaan. Ja siinä, missä vuonna 2022 nimenomaan se korkomarkkina paino näitä osakemarkkinoiden arvostuksia alaspäin, niin siinä, jos tämä korkomarkkina lähtee reagoimaan tähän inflaatiokeissiin, niin sillä on sitten mahdollisuuksia työntää näitä osakemarkkinoiden arvostuskertoimia samaan tapaan ylöspäin, kun korot lähtee laskuun. Ja samaan aikaan tämä olisi hyvä uutinen myös talouden kannalta, että siinä missä ollaan menossa taantumaan ja talous hidastuu, niin tämmöinen niin kuin vastakkaisreaktio aiheuttaa sitten taas se, että kun inflaatio hidastuu nopeasti, kuluttajat on ehkä jo osittain tottunut siihen korkeaseen inflaatioon, mutta kun mennään matalampaan inflaatioon, niin se alkaakin tuntumaan yllättävän hyvältä ja se ihan pohjamunissa madellu kuluttajaluottamus lähtee paranemaan, kuluttajat uskaltaa taas tehdä asioita, hankkia asioita ja siten silloin taas niin kuin taloutta stimuloiva efekti, joka niin kuin estäisi myös sen pahemman ja syvemmän taantuman syntymiseen. Koska kuten tässä viime vuosien aikana ollaan nähty, niin tuo kuluttaja on kyllä näyttänyt, etenkin Jenkeissä, mutta myös globaalisti, kuinka resilientti se on erilaisten kriisien äärellä, mitä se ollaan nyt oikeastaan viimeiset pari vuotta eletty, ja silti kuluttaja on jaksanut kuluttaa, ja nyt kun kuluttajaluottamus on ollut niinkin pitkään ja tosi matala, niin luulen, että se inflaatiohuoli, joka on iso huoli ollut kaikilla kuluttajilla globaalisti, kun se kivi vierähtää niin kuin pois, niin sillä voi olla isokin piristävä vaikutus tuonne talouteen sitten, ja voidaan saada jonkunlainen tämmöinen soft landingin, mitä käytännössä keskuspankki tavoitteleekin tällä hetkellä. Ja sitten oikeastaan niin kuin näiden yhteisvaikutuksesta saadaan myös nähdä nousevia osakekursseja, ja itse uskon, että voidaan hyvinkin nopeassa aikavälissä oikeastaan tässä ensimmäisellä kvartaalilla nousta 20% lokakuun pohjista, ja periaatteessa silloin kääntyy niin kuin uuteen härkämarkkinaan. Ihan hyviä pointteja, vaikuttaa niin kuin omaan silmään ihan valideiltakin, mutta yksi juttu sulla meni väärin, eli tämä lokakuun pohjat. Lokakuussa tehtiin jo pohjat, mutta niin kuin katsottiin jossain jaksossa, että maaliskuussa tulee toisiksi niiden pohjia, niin mulla on vähän sellainen fiilis, että ennen kuin osakemarkkinat alkaa hinnoittelemaan niitä parempia aikoja, niin me vedetään maaliskuussa vielä se oikein kunnon pohja, ja sen jälkeen lähdetään kyllä uuteen nousukiitoon. Okei, katsotaan kohta tuolla graafeilla vielä näitä erilaisia skenaarioita, mutta tosiaankin, jos nyt tuntuu siltä, että mä oon taas viimeiset kuukaudet ollut niin kuin jo ärsyttävänkin härkämäinen näissä jaksoissa, mitä on varmasti ehkä osan mielestä ollutkin, niin periaatteessa toi mun näkemys on ollut jo pidemmän aikaa tämä, että ne lokakuussa tulee ne pohjat, sitä käytiin silloin ennen lokakuuta läpi, ja sitä ollaan käyty sen jälkeen läpi, että minkä takia näin voi olla, ja näkemys on hyvinkin vahva sen suhteen, enkä vaan niin kuin viikosta toiseen ole kääntämässä sitä omaa vahvaa näkemystä. Et niin pitkään ennen kuin näen oikeasti niin kuin faktoja ja myös niin kuin markkinahinnan kautta sen, että toi teesi on väärässä, niin pysyn tässä samassa teesissä. Et jos miettii vaikka vuotta 2021 silloin alkupuolella, kun nähtiin hullua lentoa tuolla osakeindekseissä ja meemiosakkeet ja kaikki muut, silloin me oltiin hyvinkin niin kuin varoittelevia ja sanottiin, että tämä ei pääty hyvin, ja puhuttiin kaikista indikaattoreista tuossa, kun mentiin ylöspäin, että minkä
minkä takia niin kuin jossain vaiheessa tulee se laskumarkkina ja varoiteltiin kovasti ja oltiin enemmänkin niin kuin varmasti paljon enemmän nettonegatiivisia, jos nyt ollaan niin kuin nettopositiivisia. Mulla on pari kuvaajakin tässä siitä, että mitä me silloin käytiin läpi, jos se ei enää niin kuin ole tuoreessa mielessä, kun ollaan käyty niin paljon kaikkia härkämäisiä asioita viime aikoina, niin tässä on muun muassa toi Goldman Sachsin tämä ei-voittoa tekevien teknologiayhtiöiden kori, ja silloin kun tämä näytti tältä, niin silloin me moneen kertaan sanottiin, että tämä ei ole niin kuin kestävää, tämä tulee niin kuin jossain vaiheessa kääntymään alaspäin, että nähdään, että tämä on palannut melkein tänne niin kuin koronaa edeltäville tasoille tämäkin indeksi, ja tämäkin tosiaan piikkasi silloin niin kuin heti vuoden 2021 alussa, eli tämä niin kuin teki huiput paljon aikaisemmin kuin mitä osakemarkkina kokonaisuutena teki, ja silloin vuoden 2021 alkuvuoden aikana, kesän aikana puhuttiin myös tästä velkavivun määrästä, eli että tämä on aika hyvin merkannut niitä markkinahuippuja, ja niin se teki tälläkin kertaa, mutta nämäkään ei ole niin tarkkoja ajoitusindikaattoreita, että kun se jossain vaiheessa velkavivu piikkasi täällä, ja sen jälkeen me jossain vaiheessa käytiin niitä läpi, että okei, nyt se kääntyy, että nyt ollaan mahdollisesti lähellä markkinahuippua, niin silloin puhuttiin ehkä jostain heinäkuusta, elokuusta, kun me puhuttiin tämmöistä. Markkinahan teki sen SP500 huipun vasta silloin viime vuoden alussa, eli siinäkin oli semmoinen niin kuin noin 5 kuukauden läki siihen lopulliseen markkinahuippuun, mutta kyllä me silloin käytiin niin kuin näitä negatiivisia asioita paljon läpi, että minkä takia ollaan lähellä markkinahuippua potentiaalisesti, että siihen on paljon indikaattoreita, ja siten niin kuin se näkemys silloin oli niin kuin aika selkeästi niin kuin laskevien kurssien puolesta, jos katsoo viime vuoden ensimmäistä jaksoa tai vuoden 2021 viimeisen jaksoa, niin silloin odotettiin niitä laskevia kursseja alkuvuonna. Että vaikka ehkä kyllä jossain vaiheessa vuotta se yllättikin, että kun oltiin pitkästä aikaa menty semmoiseen pidempiaikaiseen laskumarkkinaan vuonna 2022 sitten, niin niitä härkämäisiä näkemyksiä varmaan alettiin myös esittämään liian aikaisin viime vuoden aikana. Mutta siinä mielessä kuitenkin suhteellisen johdonmukaisesti ollaan niin kuin pysytty näissä omissa näkemyksissä aina niin kuin pidemmän aikaa, ja halusin vaan tuoda pikkasen kontekstia tähän, kun musta itsestäkin alkanut tuntumaan siltä, että on ollut liian ja jopa niin kuin liian pitkään härkäväinen tässä, mutta tällä hetkellä se markkina vaikuttaa siltä, että siinä on niin kuin makrotekijöistä huolimatta tai myös niistä johtuen niin mahdollisuuksia kuitenkin siihen, että voitaisiin nähdä niin kuin parempiakin asioita tuolla osakemarkkinoilla. On tietysti aika niin kuin lyhyellä tähtäimellä, mutta vähän pidemmälläkin tähtäimellä. Mutta ehkä mennään graafien puolella katsomaan, että minkälainen se skenaario voisi olla siellä. Näköjään ollaankin nyt sitten SP500 viikkograafeilla tällä kertaa tähän alkuun, ja varmaan siitä syystä, että mietitään ja arvuutellaan vähän sitä, että missä toi SP500 voisi olla seuraavien kvartaalien aikana. Joo, tosiaankin jos miettii lokakuun pohjaa ja sitä vahvaa nousua, mikä kuitenkin kesti parisen kuukautta, kunnes saavutettiin toi huippu ja sitten sen jälkeen nähtiin aika nopea lasku, niin ollaan ihan mukavasti nyt stabiloiduttu tähän. Jos katsoo nyt 2 viimeistä viikkokynttilää, niin nämä on oikeastaan aika mukavan näköisiä tämmöisiä ostopaineista kertovia kynttilöitä. Nämä olisi pikkasen paremman näköisiä vielä, jos nämä viikko closet, minne tuo kynttilä on sulkeutunut, niin olisi pikkasen lähempänä kynttilän huippua. Mutta tämä seuraava kynttilä, eli tämä viikon kynttilä, niin on tosi tärkeä. Eli lähdetäänkö tänne pohjien alle vai rikotaanko tämä range, missä vaan pari viimeistä viikkoa ollaan nyt menty, ja siten meillä vahvistus kanssa teesi tästä korkeammasta pohjasta tässä, ja meillä olisi mahdollisuus lähteä koittamaan vielä kerran ja uudestaan tätä laskevaa trendilinjaa, joka ensi kerran uskon rikkoutuvan, jos siihen tullaan osumaan, ja siten se mahdollistaisi sen, että päästäisiin tekemään myös korkeampia huippuja täällä, kun meillä tällä hetkellä on aika selkeästi niin kuin laskevat huiput kuitenkin täällä viikkograafilla vielä. Mutta jos palataan tuohon päivägraafille katsomaan, niin nähdään tosiaankin tämä pari viimeistä viikkoa on niin kuin oltu aika pienessä rangeissa, hyvin tiivissä rangeissa, mutta tähän on muodostunut tämmöinen aika mukavan näköinen base, jos tämä tästä lähtee breikkaamaan ylöspäin, eli tänne 3900 pisteen yläpuolelle. Ja tällä viikolla uskon, että se liike nähdään joko ylös tästä rangeista tai sitten alaspäin tästä rangeista. Ja lähtökohtainen oletus olisi kuitenkin se, että lähdetään tuosta ylöspäin. Ja miltä se liike voisi tästä eteenpäin sitten näyttää, niin luulen, että jos tästä lähdetään ylöspäin saman tien, niin se liike voi olla aika nopeakin ylöspäin. Ja jonkunlainen
pieni korjausliike tässä ehkä mahdollisesti saadaan, kun saavutetaan toi 200 liukuva keskiarvo tai sitten toi laskeva trendilinja ja sen jälkeen nähtäisiin sitten se varsinainen breakoutti tästä tosi pitkään laskutrendiä näyttäneestä laskevasta trendilinjasta ja päästäisiin pomppaamaan ehkä jonnekin tuonne 4200 pisteeseen ja mahdollisesti sitten vielä jatkamaan liikettä ylöspäin, eli tuonne elokuun huippujen tasolle suurin piirtein. Eli ton tyyppinen liike tässä voitaisiin nähdä niin kuin suhteellisenkin nopeasti tämän ensimmäisen kvartaalin aikana. En koita arvailla sen tarkemmin, että tapahtuuko se jo tässä tammikuun aikana tai tammi- ja helmikuun aikana, mutta että ensimmäisen kvartaalin aikana kuitenkin niin kuin suurin piirtein ja ylimalkaisesti tämän näköinen liike se voisi olla, jos tästä lähdetään suoraan ylöspäin. Mutta piirretään tähän vielä se niin kuin toinenkin skenaario, että miltä se voisi näyttää. Eli siihen otan avuksi tosiaankin vielä tämän Fibonacci-työkalun, mistä me nähdään, että missä me ollaan täällä niin kuin, näin Fibonacci:n korjausten ja aaltojen näkökulmasta. Eli tosiaankin nythän me löydettiin tukea tästä 50 Fibonacci-tasolta, mutta käytännössä meillä on pikkasen varaa vielä tulla alaspäinkin ja siltikin ollaan vielä ihan nätisti niin kuin potentiaalisesti nousevassa trendissä. Eli se vähän negatiivisempi skenaario olisi se, että tullaan vielä pikkasen alaspäin ja sen jälkeen lähtee vasta se nousuliike ylöspäin ja se voisi olla sitten suurin piirtein tämän näköinen. Jos hypätään takaisin tuohon viikkograafeille, niin tästä oikeastaan näkee hyvin, että tämäkään ei käytännössä niin kuin markkinan symmetrian näkökulmasta ole ollenkaan niin kuin huonompi skenaario siten, että jos katsoo niin kuin missä tämä kesäkuun pohja oli täällä, eli tässä on 3600 pisteen tasolla, niin tässä niin kuin alkaa niin kuin ehkä tunnistamaankin, että tässä on vähän niin kuin tämmöinen käänteinen head and shoulders-kuvio, joka muodostuisi, etenkin jos tämä seuraava olkapää tulisi tänne vielä pikkasen matalammalle ja se korjausliike ylöspäin lähtisi täältä vähän matalammalta tasolta. Et siten niin kun, vaikka mentäisiin tästä nykytasoltakin pikkasen alaspäin, niin tämä ei vieläkään niin kun, tarkoita, että tähän tulisi mitään niin kun, isompaa breakdownia välttämättä tähän kuvioon ja edelleenkin sillä olisi mahdollisuus siihen, että se olisi teknisestikin ihan nätti ja vielä tukisi sitä niin kun härkämäisempääkin skenaarioon. Mutta se, missä tämä alkaa sitten menee niin kuin negatiivisemman puolelle ja milloin alkaa vahvistumaan ja niin kuin muodostumaan todennäköisemmäksi se karhumainen skenaario on se, että jos lähdetään tämän viimeisen Fibonacci-tason alapuolelle korjaamaan tänne alle 3700 pisteeseen. Ja silloin on tosiaankin mahdollisuus siihen, että nähdään sitä isompaakin pulkkamäkeä tuolla markkinoilla. Eli muistiin toi 3700 pistettä, se on se tärkeä ja voidaan piirtää myös se karhumaisempi skenaario tähän. Eli nyt jos toi 3700 ei pidäkään, vaan saadaan niin kuin selkeä liike alaspäin, löydetään ehkä jonkunlaista tukea jostain tästä 200 liukuvalta tai sitten viimeistään täältä niin kuin pohjien tasolta, mistä saadaan ehkä niin kuin vielä jonkunlainen pomppu, mutta jos se pomppu on heikko, niin tosiaankin sitten kasvaa se todennäköisyys sille, että nähdään niin kuin nopeastikin laskevia hintoja ja saadaan sitten semmoinen niin kuin kunnon crash wave alas, mutta se ei tässä vaiheessa ole kyllä se ykköskenaario, mutta pidän sen mahdollisuuden kyllä täysin avoimena. Ja jos mennään tuonne kuukausigraafin puolelle, niin tässä näkee hyvin sen, eli kun puhuttiin tuossa aikaisemmissa jaksoissa ja katsottiin niitä aikaisempia taantumia ja mistä ne tää kuukausigraafeilla on löytynyt ne tukitasot, niin se on tämä 50 liukuva aika monessa toiminut hyvänä tukitasona, eli sitten jos tämän 50 liukuvan alapuolelle mennään, kuten tässä näkee, niin silloin odotan, että voidaan nähdä tämmöinen niin kuin hyvinkin nopea liike alaspäin jossain vaiheessa sitten, että se on niin kuin se iso riski, että jos muuttuu tuo tekninen kuva niin heikoksi, että mennään tuonne 50 liukuvan keskiarvon alapuolelle, niin silloin voidaan nopeastikin nähdä kyllä isoja liikkeitä alaspäin sitten. Mutta tämä on tosiaankin se niin kuin täysin kakkoskenaario, että mennään alaspäin, mutta semmoinen, mihin pitää tietysti varautua, koska kaikkeen pitää olla aina varautunut. Eli sulla oli pari tuommoista vähän härkäisempää keissiä ja nyt sitten yksi vähän karhusempi keissi.
mun silmissä toi karhusempi keissi olisi se, mikä tulee tässä ensimmäisen vuosipuoliskon aikana tapahtumaan, eli haettaisiin vielä uudet pohjat, jonka jälkeen lähdettäisiin uuteen nousuun, mutta onko sulla jotain semmoisia niin prosenttiosuuksia tai muuta, että mille puolelle sä kallistut, että meneekö nämä 3 keissiä nimenomaan 33, 33, 33 vai jollain muulla jakaumalla? No mä sanoisin, että se Härkämäinen keissi, 70% todennäköisyys, karhumainen keissi 30%. Siellä Härkämäisen puolella pidän todennäköisempänä taas sitä ensimmäistä skenaarioa, eli se, että lähdettäisiin tässä oikeastaan tämän ensimmäisen parin viikon aikana suoraan tästä ylöspäin ja lähdettäisiin kokeilematta sitä viimeistä Fibonacci-tasoa ollenkaan, vaan lähdetään suoraan tuosta ylöspäin. Se on se todennäköisempi tällä hetkellä mun mielestä, että tilanteet elää nopeasti, että Jenkeissähän pörssi on ensimmäistä päivää auki vasta tänään ja varmaan jo tänään nähdään aika iso liikettä, että loppupeleissä, jos se iso liike tänään onkin alaspäin, niin tämä alkaa näyttää jo sitten erilaiselta heti 1 tai 2 päivän jälkeen tuolla, niin muutetaan näkemystä sen mukaan, mitä hinta tekee, mutta nyt lähtökohtaisesti uskon, että ammutaan suoraan ylöspäin, kun pörssi tuolla Jenkeissä aukeaa. Mutta jos joku on suhteellisen varmaa, niin nyt ainakin tämä, kun me ollaan tehty jo 160 jaksoa TC:tä, tai tämä on 161, niin koko ajan pörssissä tapahtunut jotain. Ollaan menty ylös ja alas koko ajan johonkin suuntaan ja on ollut hirveästi isoja liikkeitä ja isoja markkinatapahtumia, niin mä vähän veikkaan, että tämä vuosi ei tule ole mitenkään erilainen. No toi on aika varmaa kyllä, että tämä vuosi 2023 tulee tarjoamaan paikkoja sekä härille että karhuille. Ja sitten salkkukatsauksen pariin, ja nyt on käynyt semmoinen homma, että YTDt, ne on nollautunut, ja munkin salkku pitkästä aikaa vihreän. Noniin, ei siinä, lähdetään uuteen vuoteen taas nollista ja tavoittelemaan sitä indeksin biittaamista ja niitä omia tuottotavoitteita, mitkä ne ikinä sitten onkaan. Mä lähden ainakin siitä 20% tavoitteesta, mikä mulla on ollut jokaiselle vuodelle. Nyt kun viime vuosi loppui, niin siihen ei päästy. Että toi tuotto oli semmoinen plus 16%, mutta toki indeksiin nähden se taas oli ihan huippuhyvä tuotto, eli kuitenkin niin kuin yli 35% yli indeksi, jos SP500 indeksi pidetään tai vertailuindeksinä, niin täytyy siihen olla tosi tyytyväinen kyllä, että niin kuin, hyvä tuottoero indeksiin ja tästä on hyvä lähteä seuraavaan vuoteen, kun kuitenkin päästiin niin kuin ihan selkeästi positiiviseen tuottoon, että niin kuin pahin tilannehan on aina se, että jos tehdään tappioon, niin se korolle-efekti kärsii ikävästi siitä, että plussavuosi on aina plussavuosi ja nyt kuten äsken käytiin omaa skenaarioa läpi, niin salkussa on vasta 1 rivi, mutta jos nyt näyttää siltä, että toi markkina lähtee tuolta nousuun, niin laitan varmasti niin kuin toimeksiantoja menemään ja useampia rivejä kanssa tuonne salkkuun odottaen sitä vahvaa nousupyrähdystä tässä ensimmäisen kvartaalin aikana. Mutta mitä sun salkku, tosiaan kuten sanoit, niin plussaa näyttää YTD tällä hetkellä varmaan lähinnä valuuttakurssimuunnoksista johtuen, koska pörssit ei ole vielä auennut tuolla Pohjois-Amerikan puolella, niin minkälaisin näkemyksin tähän alkuvuoteen ja mitä muutoksia salkkuun on tulossa? Tällä hetkellä ei ole mitään tapahtunut. Niin kuin sanoin, niin viime viikolla olin tosiaan ihan lomalla ja ihan ulapalla näistä hommista, mutta niin kuin tuossa näkyy, niin viimeisen vuoden tuotto -17%, niin tuossa just vilkasin, että se oli parempi kuin SP500, että ne sanoi, että indeksi mukaan voisi piitata, niin se oli ihan näinkin helppo nakki. Ja siellä on edelleen samat uraanilaput, ei mitään se kummempaa kikkaa ole nyt ainakaan lähiaikoina tulossa. Toki jos tämä hinta nyt näyttää, että se lähtee joko kovaa ylös tai alas, niin mä oon kyllä valmis hyppää sitten jollain pienellä viputuotteella mukaan ja keräämään ainakin jonkinnäköisiä roposia sitten siitä noususta tai laskusta. Mutta en oikeastaan mitään niinku sen isompaa liikettä ajatellut tehdä salkussa ainakaan vielä. Mä haluaisin nähdä sen, että hinta selkeästi kiipeisi nyt siihen näiden väkevien vastusten yläpuolelle, tulisi testaamaan niitä ja sitten saataisiin selkeä tuki nyt niistä vanhoista vastuksista, jolloin sitten voitaisiin ehkä olettaa ainakin, että hinta olisi sitten jatkamassa ainakin lähitulevaisuudessa ylöspäin. Sitten voisi ehkä nakuttaa vähän useammankin rivin salkkuun ja vähän longipainotteisemmaksi. Edelleen 50% käteistä ja loput sitten uraania, että näillä mennään ainakin toistaiseksi. No niin. Katsotaan viikon päästä taas, että miten markkina on kehittynyt. Ollaan jo silloin selkeästi viisaampia, että mihin suuntaan se vuoden ensimmäinen liike on lähtenyt tuolla SP500 puolella. Mutta tämä on varmaan taas tällä kertaa tässä. Vuoden eka jakso paketissa ja samat vanhat tutut jutut edelleen, niin kuin aina nämä kaikki muutkin 160 jaksoa takaperin. Eli muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilauksiin, jos et ole sitä vielä tehnyt. Kommentoikaa jotain osakkeita. Meillähän ei tänään varsinaisesti ollut mitään teknisen analyysin opetusosioa ihan siitäkin syystä, että alkaa tavallaan ne Jukan käyttämät indikaattorit olemaan vähän niin kuin lopussa.
eli laittakaa jotain osakkeita, mitä te haluaisitte, että me voitaisiin katsoa täällä teknisen analyysin kautta, niin voidaan sitten nostaa täällä jotain mielenkiintoisia keissejä sitten, että koska mehän ei kaikkia osakkeita todellakaan seurata, niin saattaa olla, että teiltä löytyy joku mehevä paikka jostain, niin voidaan sitten pistää tulille ja jakoon kaikille muillekin TC-seuraajille. Mutta oikein mukavaa alkavaa vuotta ja toivon mukaan muidenkin salkut vihertää nyt tällainen niin kuin ensimmäisenä pörssipäivänä, että se olisi vähän kiusallista, jos heti lähtisi hirveäseen laskuun, mutta katsotaan sitten loppuviikosta, että missä pörssi menee ja onko kaikkea salkut yhtä kuralla kuin viime vuonnakin, mutta jatketaan ensi kerralla ihan normaali tapa. Morjes. Hyviä treidejä. Vuoden eka jakso. Jakso 100 numero. Selvä homma. Tästä tää lähtee taas. Kiva. Viikon tauko ei tehnyt yhtään hyvää. Päästäkö me maaliin ollenkaan. Vuoden ensimmäinen jakso. Jakso 100 numero. No niin. Ei päästä maaliin. Mutta jengihän kaipasi niitä bloopereita. Nyt niitä saa sitten taas koko rahalla. Ehkä me ei tehdä jatkossa mitään muuta kuin bloopereita. Sekoillaan vaan kamera edes 40 minuuttia.